kylmä ja väsy, mikä mulla tässä nyt on, niin se on täysin itse aiheutettua. No! Missä sauna? Taksee! Maistuu! Mietittiin tässä, että onkohan tuo vielä tossa valehuippu. Juu! Kansi tulla tsekkaa tää ikä. Noniin, ei muuta kuin bye! Hyvä.
niin helppoa viehättää. Mene maestro. Nätin näköistä. Lämmittää paljon. Otetaan hiihtomissi pois suksesta ja kääritään se taskuun. Siinä menee meidän hiihtohissi. Ja siinä menee kojekaniini. Joo, ne on nää puutarit jo pilalla. Ei tänne kannata tulla. Sitten saadaan kahvit juotua, niin käydään laskees toi nyppylä tosta. Kutakuinkin toi tuolta. Se on aika loiva. Tässä aiemmin käytiin laskettelee noin rinteet tuolla takana. Siellä on aurinko painanut tuntureiden taa. Tonne näkyy vielä. Me ollaan päästy vesipaikalle asti teltalta. Joni keventää ja tässä menee ikä ja terveys. Joni, aurinko laskee kohta.
Kassu, mitkä fiilikset? Vähän on viileä. Aika pitkä matka. Mutta ihan kiva. Ollaan nyt joku 3 kilsaa tultu, 20 jäljellä. Jalat tuntuu siltä, että ne ei palaudu pienellä tauoilla. Vettä ei ole tarpeeksi juotavaksi. Suklaakin on kylmää ja on se tavallaan ihan jees. Mutta se laittaa vaan janottaa entistä enemmän. Selkään on hiki, päähän on hiki. Itse asiassa koko torso on hiki. Missä kautta. Mitäs keväthiihto sujuu? Täällä on tosi keväinen ja mukava tunnelma. Kivaa. Kaikki on helppoa ja nopeeta tälleen keväällä, kun alkaa jo aurinko lämmittää. Ei ole enää yhtään silleen hidasta toimintaa ja kurjaa puuhastelua niin kuin talvella. Näin on. Kyllä meillä on mukavaa. Loginumero seuraava. Syötiin lounasta. Ei enää yhtään niin paljon. Ja menoks! Siellä määränpää jo kajastaa silmissämme. Eikä etäisyyttäkään ole kuin 20 kilometriä. Sehän nyt hiihtaa vaikka kännissä. Mitäs Kassu sä pääsit tekemään? Mä sain kääntää kertaa karttalähtöä. Kun päästä johonkin. Se on oikein hyvä. Tässä tehtiin tiukkaa analyysiä, että tuolla on tunturi. Tuossa puolivälimatkassa on kivi ja sen takana on puu. Ja siinä välissä ei ole yhtään mitään. Ei ole mitään. Se on just näin. Miten meillä menee? Tällä hetkellä menee ihan hyvin. Aamulla mutta nyt on kiva. Silleen se menee. Siellä ne siintää. Saatiin lounaalla aurinko takas. Ei. Kävettiin tällä kuopit. Tässä näette kaverin, joka kantaa kaikkia ryhmäkohtaista varmuutta. Aivan vellan nyt. 5 tähden Kassu. Hanki omassa. Ei jälleen mitään. Kato.
Juu, minä en tollaseen pysty. Siitä tästä liuutan teltalle. Teltalle! Tässä tippi teille kaikille ituhipeille ja muillekin vegaaneille. Lisää vain jauhelia, älä vaan soijahiutaleita. Ja sitten kun meiltä gasoliini loppuu, niin sitten pitää täyttää lisää. Ei tarvitse ostaa White Cassia, 12 € litra riittää ihan 98, 2 € litra. Ja sitten toi härpäte. Työnnetään tohon kiinni. Sitten tätä vähän pumppaillaan. Sytytetään alapoltin tai esipoltin. Se lämmittää ton ylhäällä olevan kiemuran. Sitten kun tuo kiemura on lämmin, niin sitten se neste muuttuu kaasuksi. Ja tuolta yläpolttimesta tulee kaasumaista bensiiniä ja se palaa kuin suihkumoottori. Nyt on lätyn paiston aika. Mama Kassu tekee plättyä. Pojille murkinaa. Osaatko mitä sanamuunnoksia? En, mutta mä osaan palindromin. Hit me. Anu maksa pillukakka kullipaska muna. Sen on opettanut meidän lukion kemian ja matematiikan opettaja. Olisiko ollut? Muistakaa, että sivistyneet lapset tulee hyvistä kouluista. Nyt on lämmin. Ei tuule yhtään, hanki kantaa, aurinko helottaa. Vähän eri keli kuin pari päivää sitten. No eihän siitä tule yhtään mitään. Ei oo kyllä hetkeen tullut näin särmää eteiskuoppaa tehtyä. Aivan hullu. Eikä oo kyllä näin hyvää leiripaikkaakaan ollut. Tossa on hyvä rinne. Tossa on hyvä rinne. Katsotaan käydäänkö tuolla. Tuolla näyttää vähän siltä, että ei välttämättä olekaan hyvässä lumessa. No, jää nähtäväksi. Joni on oppinut laskeen täällä. Ja olutta juomaan, kesärysketystä hakemaan. Vähän aurinkoon palvaan. Että pieni ihminen voi käsittääkään miten nättiä täällä on. Näin on. Täällä on ihan kaunista. Näin on.
Joni, heiluta kameralle. Näin on! Leiripaikan reeniä ennen laskua. Ja mitä meillä on jalassa? Mitä meillä on? Ei meillä on mitään jalassa. Ihan raadokkina mennään tonne alas kuule. Näytä niille, näytä niille. On se nättiä, on se nättiä. Aivan sairas jätkä. On se vaan oppinut laskemaan täällä. Aivan hullu. Ollaan vastapäätä telttapaikasta. Tuolla on teltta. Tuolla on eilisillan jäljet. Tänään lasketaan. Aika moista! Täällä on tämmönen erikoinen töyräs. Sitten täällä on tämmönen erikoinen Joni. Ajateltiin, että toinen menee tonne päälle ja toinen menee alle, niin saadaan sitä hieno muistokuva. Kyllä. Niin, sieltä Joni iskee. Hyvää tellustänssiä. Näytä niille, Joni. Yeah. Uutta vaan vielä! Ai. Joni gonahti. Täällä ollaan. Joni on jossain tuolla alhaalla. Kohta mä lasken. Huikeeta mäkeä. Sieltä tullaan pirun näpistä. Hyvää sinikäppyrää tuloa. Juuri näin! Siinä on reissun pääkohde. Vähän jännittää kyllä, että onko toi lumi mistään kotoisin. Ei menty nyt sitten tonne mäjelle. Siinä on sen verran sketchin näköistä toi lumi ja vähän kivikkoa näkyy. Tässä on paljon parempi rinne tässä edessä, joka on semmonen, että hyvää puuteria ja sopiva kulma, niin miksei laskisi sitä, mikä on kivaa. Ja turvallista. Ja turvallista. Komiaa kikkuraa tulee.
Siinä on reissun viimeiset laskut menossa, että saa nähdä painaako poika ihan viimeiset pihalle. Sinne tuli viimeiset lyijykynän vetoset valkoiselle paperille. Meillä oli tässä lumipyyhkyinen yön aikana meidän kaikki kättösen ja jalkosten jäljet maasta. Kasper Kumpulaisella vielä pääsymatkaa maaliin noin 50 metriä. Sieltä tulee tasatyönnällä Suomen poika tunturi pitkin alas. Epäisämaalliseen tyyliinsä hän pitää päällänsä brittisadetakkia sekä ulkomaalaisvalmisteisia hiihtovarusteita. Ja nyt kun Kumpulainen saapuu maaliin, niin kysytään häneltä, mitkä fiilikset? Onhan tää nyt aivan sairaan siistiä. Missisauna! Taksee! Maistuu! Ilmasta kuuluu repivää ääntä! Räjähti! Räjähti! Askana! Miten meillä Joni menee? Mieli on hyvä. Henki on kova. Kaikki muu jees. Kunto ei oo kova. Ei puhuta kunnosta. Jalat on Kaunista. Tässä laitetaan nyt pikkutuulessa. En ole varma kuulunut kameralle tässä tuulessa, mutta Kassu tuossa tuomaroi, että olisi ollut pakkaa toisella teltalla. Me saatiin teltan paikka irti. Ja seuraavaksi otetaan tuulen suunta. Sinne minne tuuli kuljettajan nenä näyttää. Miten meillä Joni menee? Ihan jebä, alkaa olla lämmin. Kyllä, onhan sitä jo hiihetty 480 metriä. Sehän on jo
5% päivän matkasta tai jotain. Onko se? Ei kun ei olekaan. 2,5. Niin. Puut on vasta. Tämmönen mäkimaasto on aivan vasta. Minäkin kyllä on vasta noin niinku teknisesti. Pana. Se on tuo kassun ahkion valuvika on, että se tuppaa mennä kyljellänsä herkästi. Tässä oli tämmönen vähän puuterisempi mäki. Ja tossa ehkä, tossa näkyy träkki. Se on noin 1,5 metri siitä, että olisi astuttu lipan päälle. Ei astuttu. Hyvä homma. Ja tää kärki oli tässä nyt ainut, mistä päästiin tosi kivasti maahan. Muahkio kyllä kävi kyljällänsä kans tossa puiden takana. Se on joku erehtynyt meille poikaraukoille vetämään ladun tänne erämaahan. Let's go! Siellä tullaan Pirkkejärven laaksoon. Nyt on reilu 15 kilsaa jo takana. Joni tulee tuolta perästä. Se laittoi vielä uutta lounasta termariin tossa. Joo. Katsotaan päästäisikö jopa autolla asti tänne. Kyllä me saatetaan jopa päästä. Vedätkö uusiksi? Että tämä kylmä ja väsy, mikä mulla tässä nyt on, niin se on täysin itse aiheutettua. Se on hienoa, koska mä voin koska tahansa lopettaa se. Miksi et lopeta sitä, jos sulla on kurjaa? Sanoppa se. Se on tää kato suola tässä. Ai, aurinko porottaa meidän suolakaivokselle. Ollaan päästy sellaistakin kiimaravia painaa tässä. Hyvä tovi. Nyt vedettiin toinen lounas. Ja Gybaleissoni jäljellä. Mennään tonne suuntaan. Sinne suuntaan. Vieressä meidän vanha mäki. Joo, mä otan zoomi ulos. Noin. Tässä vieressä näkyy teille meidän tokan päivän mäki. Juuri näin. Ja tuolla on toinen mäki. Siellä on toinen. Tässä on aika paljon kelkkoja pyörinyt nyt. Mua ei totta puheen huvita tällä hetkellä yhtään ottaneet videoita, joten bye! Mitä siellä näkyy, Joni? Siellä näkyy joki. Ja joen vieressä on auto. Onhan tuonne toki matkaa. Siellä näkyy auto puiden läpi. Aikamoista. Avesome! Woo! Termosta autolle päästy. Matkamittari näytti 31,6 kilometriä tänään. Se on ihan kunnioitettava määrä. Mikä on Jonin fiuis? No itse asiassa aika hyvä. Se rehellisesti yllättää se, että toimintakyky on tällä hetkellä erittäin hyvä vielä. Ehkä ainakin 3-4 tuntia pystyisi vetää sille aika kivuttomasti. Sen jälkeen sit voisi alkaa vähän kenkä painaa. Toisaalta tässä on suklaata imeskelty hyvä tovi. Ja sitten kun nämä sokerit tästä lähtee laskemaan, meillä ei ole enää yhtään lämmintä vettä jäljellä. Meillä ei ole ruokaa jäljellä, meillä ei ole suklaat jäljellä, meillä ei ole piltti jäljellä. Meillä ei ole mitään, mikä tarkoittaa sitä, että nyt pitäisi alkaa sitten huoltaa ja tekee kaikkia tärkeitä toimenpiteitä. Eli nostaa autoa.
hirveän ikävää. Jalat on aika paskana.